Ja sitten mitä mä ajattelin, että mitä mä teen ensi viikolla, on semmonen video, vaikka istualtaan hauista selkä tuettuna, niin otetaan näille YouTube-jonneille, jotka dissailee, niin tehdään vähän isommilla käsipainoilla settiä, kun siellä on tullut soraääniä, että on pelkkää läskiä kädet täynnä, niin tehdään niille semmonen pieni setti siellä jollakin 25-35 kilon käsipainolla. Hauiskääntöjä puhtaana ja näytetään, että onko niissä voimaa vai eikö niissä ole voimaa. Kokeillaan, en mä tiedä. Voi olla, että ei olekaan voimaa. Koitetaan ja katsotaan. Sitten postaan sen tänne. Ja katsotaan sitten. Postaan, vaikka ei olisikaan voimaa, vittu. Katsotaan. Onko miestä mihinkään?